Oppitunti 1. Liikenteen navigointi. Voit ottaa taksin, bussin tai metron. Se riippuu mieltymyksistäsi. Se kuulostaa erittäin kätevältä. Arvostan, että meillä on useita vaihtoehtoja. Jokaisella on etunsa. Taksit ovat mukavampia, mutta voivat olla melko kalliita. Ymmärrän. Bussit sitten. Bussit ovat taloudellisia, vaikka ne saattavat kestää kauemmin usein pysähtyvien pysähdysten vuoksi. Se on reilu pointti. Entä maanalainen? Maanalainen on tyypillisesti nopein tapa navigoida kaupungissa, minimoiden matka-ajan. Maan alla matkustaminen tuntuu melko seikkailunhaluiselta. Minun on kokeiltava sitä. Varmista vain, että tarkistat reitit ennen nousua, koska jotkut asemat voivat sulkeutua odottamatta. Oppitunti 2. Harkittavat mukavuudet. Yhdistetty. Kuulostaa täydelliseltä. Onko mitään erityisiä mukavuuksia, joita minun pitäisi etsiä majoituksesta? Mikä harkittu kysymys? Suosittelen tarkistamaan sisältyvät aamiaisvaihtoehdot. Maksuton aamiainen helpottaisi aamua. Todellakin. Lisäksi, etsi mukavuuksia, kuten Wi-Fi ja pesulapalvelut. Wi-Fi on ratkaisevan tärkeää näinä päivinä. Sillä voi olla suuri vaikutus, etenkin työhön liittyvissä asioissa. Ehdottomasti. Mielestäni hyvä sijainti on tärkeä nähtävyyksien helpon pääsyn kannalta. Keskeinen sijainti parantaisi ehdottomasti kokemustamme. Harkitse lopuksi arvostelujen lukemista arvioidaksesi aiempien vieraiden kokemuksia. Erinomainen kohta. Teen sen varmistaaksemme, että vierailumme on miellyttävä. Oppitunti 3. Perhekeskustelut. Ei mainetta menetettävää. Nightingalen perhe oli kauhistunut hänen suunnitelmistaan. Itse asiassa tällaiset tavoitteet olivat melko epätavanomaisia aikansa suhteen. Hänen pyrkimyksensä haastoivat yhteiskunnalliset normit merkittävällä tavalla. On kiehtovaa, kuinka yhden ihmisen päättäväisyys voi vaikuttaa koko perheen näkemyksiin. Hyvin totta. Heidän on täytynyt tuntea pelon ja ylpeyden sekoituksen hänen valinnoistaan. Kuinka ihastuttavan monimutkainen perhedynamiikka voi olla? Olen samaa mieltä. Se kehottaa pohtimaan oman perheensä unelmia. Ja niiden tukemisen tärkeys, vaikka ne näyttävät pelottavilta. Nimenomaan. Nightingalen tarina on voimakas muistutus rohkeudesta. Oppitunti 4. Lisäapu. Voinko auttaa sinua johonkin muuhun? Oikeastaan. Onko sinulla ylimääräisiä pehmopapereita? Minulla näyttää olevan vuotava nenä. Tietysti. Näillä mennään. Tuo vaikuttaa aika sinnikkäältä. Se on todellakin. Olen varmaan allerginen jollekin ilmassa. Ehkä se on siitepöly noista kauniista kukista ulkona. Ne ovat upeita, mutta niillä on hintansa, eikö niin? Ehdottomasti. Ihan kuin kauneudella olisi aina hintansa. Luulen, että se on totta monilla elämän osa-alueilla. Ehdotatko, että meillä kaikilla pitäisi olla kauneusbudjetti? Oppitunti 5. Sää Etelä-Amerikassa. Ei vielä mitä ehdottaisit Etelä-Amerikkaan. Yleensä sää on miellyttävä kesäkuusta syyskuuhun. Mielenkiintoista. Se on tyypillisesti talviaikaa siellä, eikö olekin? Kyllä. Mutta Brasilian kaltaisissa maissa on paljon lämpimämpää. Ymmärrän. Pitäisikö sen sijaan pakata kesävaatteet? Nimenomaan. Mutta kevyt villapaita voi olla kätevä viileämpiin iltoihin. Kuulostaa aika käytännölliseltä.
Mitä aktiviteetteja suosittelisit? Patikointi vuoristossa ja vilkkaiden kaupunkien tutkiminen olisi ihanteellista. Kuulostaa ihastuttavalta. Entä ruoka? Oppitunti 6. Varausmuutokset. 12. 17. Heinäkuuta. Erinomainen. Ole hyvä ja tee muutokset varaukseeni. Varmasti. Haluaisitko vahvistussähköpostin jälkeenpäin? Siitä olisi paljon apua, kiitos. Olet erittäin tervetullut. Osallistuitko tapahtumiin lomasi aikana? Kyllä, minulla on useita suunnitelmia. Festivaalit ovat kuulemma melkoista spektaakkelia. He todellakin ovat. Kulttuurijuhlat tuovat upean kosketuksen matkustamiseen. Ehdottomasti. Se luo unohtumattomia muistoja. Onko sinulla suosikkifestivaali, jota odotat innolla? Oppitunti 7. Matkapäivät. Mihin päivämääriin haluat varata? Aion saapua 15. heinäkuuta ja oleskella viikon. Kuulostaa täydelliseltä. Oletko harkinnut matkasuunnitelmaasi? Minulla on karkea ääriviiva, mutta olisin kiitollinen joistakin ehdotuksista. Entä rannikkoalueiden tutkiminen? Rannat ovat henkeä salpaavia. Kuulostaa ihanalta! Rakastan merta. Uskon, että nautit myös paikallisista merenelävistä. Olen melko ihastunut mereneläviin. Se näyttää olevan taivaassa tehty ottelu. Aivan todellakin. Pitäisikö minun turvata rantabalovi? Oppitunti 8. Nauti rannasta. Kuulostaa täydelliseltä. Rakastan rantaa. Kuinka kauan kestää päästä sinne? Noin 2 tuntia autolla liikenteestä riippuen. Se on ihan kohtuullista. En voi tuskin odottaa. Onko sinulla suosikki rantatoimintaa? Nautin uinnista, mutta rakastan myös vain rentoutua hyvän kirjan parissa. Kuulostaa siltä, että sinulla on ihanteellinen rantapäivä suunnitteilla. Aivan niin. Mikään ei ole kuin aaltojen ääni, joka rauhoittaa sielua. Olen täysin samaa mieltä. Pakataan välipaloja. Oppitunti 9. Auttaminen tänään. Hyvää huomenta. Kuinka voin auttaa sinua tänään? Hyvää huomenta. Minulla on ongelmia verkkosivuston kanssa. Mikä näyttää olevan ongelma siinä? Se ei näytä hyväksyvän salasanaani. Se voi olla melko turhauttavaa. Oletko yrittänyt nollata sen? Minulla on, mutta saan silti virheilmoituksen. Katsotaanpa, pystymmekö vianmääritykseen yhdessä. Se olisi ihanaa. Kiitos avusta. Se on minun iloni. Nautin ongelmien ratkaisemisesta, etenkin näiden pienten mysteerien. Oppitunti 10. Ruokavalikoima. Kyllä, se varmistaa hyvän valikoiman ruokaa, kaikille nautittavaksi. Ehdottomasti. Lajikkeella on taipumus herättää kitalaen. Kuvittele vain buffet, jossa jokainen löytää jotain ihastuttavaa. Se on unelma. Entä jälkiruokavaihtoehdot? Valikoima kakkuja ja leivonnaisia kohottaisi varmasti kokemusta. Voi, pidän melko paljon leivonnaisista. Pieni hemmottelu ei koskaan satuta. Hyväksytty. Elämä on liian lyhyt jälkiruoan ohittamiseen, etkö usko? Todellakin. Hyväksyn mielelläni tämän filosofian. Nyt se on ratkaistu. Juhla on tulevaisuudessamme. Oppitunti 11. Telttailu tai hotellit. 2 viikkoa kuulostaa hyvältä, pitäisikö meidän leiriytyä tai yöpyä hotelleissa matkan varrella. Telttailu voisi tarjota ainutlaatuisen kokemuksen, mutta hotellit tarjoavat mukavuutta. Totta.
Kuvittelen, että molempien tasapainottaminen voisi olla ihanteellista. Ehkä aloittamalla retkeilystä ja päättyen viihtyisään hotelliin. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Sekoitus seikkailua ja rentoutumista. Nimenomaan! Luontopäivällä ja pehmeät sängyt yöllä. Täytyy tunnustaa, että rakastan nukahtamista kuuntelemalla luontoa. Se on todella maaginen kokemus, olen nyt melko vakuuttunut. Sitten meillä on suunnitelmamme. Oppitunti 12. Seuraavan kerran. Harmi. Ehkä ensi kerralla. Ehdottomasti. Nauti päivästäsi. Kiitos. Arvostan tuota tunnetta. Mitkä ovat suunnitelmasi loppupäiväksi? Aion jatkaa lukemista nauttien kupillisen kahvia. Kuulostaa ihastuttavalta. Mitä kirjaa luet tällä hetkellä? Se on mysteeriromaani, joka on kiinnittänyt huomioni. Mysteerit voivat olla varsin kiehtovia. Toivottavasti nautit siitä. Kiitos. Jos paljastan kiehtovia käänteitä, jaan ne kanssasi. Oppitunti 13. Tutustu Yellowstoneen. Yellowstonen kansallispuisto. Pohjois-Amerikan kalliovuoret ovat henkeäs alpaavia. He varmasti ovat. Maisemat ovat uskomattoman erilaisia. Keysirit ja kuumat lähteet ovat kiehtovia luonnon ihmeitä. Kyllä, ja villieläimet ovat myös melko merkittäviä. Oletko päässyt käymään kansallispuistoissa? Kävin yhdessä viime kesänä, ja se oli unohtumaton kokemus. Voin vain kuvitella, luonnolla on tapa tehdä meihin vaikutuksen. Todellakin. On välttämätöntä säilyttää nämä kauniit paikat tuleville sukupolville. Ansaitsevin tunne. Oppitunti 14. Uuden vuoden lähtölaskenta. Liity mukaan lähtölaskentaan uuden vuoden aattona. Olisin iloinen. Tämä kuulostaa jännittävältä. 10, 9, 8, 7. Oletko valmis suureen hetkeen? Olen täysin valmis. Tästä tulee jännittävää. 6, 5, 4. Kuvittele vain jännitystä ilmassa. Tunnelma on sähköistävä. En malta odottaa, että pääsen juhlimaan. 3, 2. Oletko valmistellut toiveesi uudelle vuodelle? Todellakin. Minulla on koko lista valmiina. 1. Onnellista uutta vuotta. Juhlat alkakoon. Oppitunti 15. Budjettiystävällinen ruokailu. Sain sen. Entä ruoka? Onko ehdotuksia ruokailuun budjetilla matkoilla? Varmasti. Katuruoka on usein loistava vaihtoehto. Katuruoka voi olla sekä ihastuttavaa että edullista. Mitä ruokia suosittelet? Takot, krepit ja nyytit ovat yleensä yleisön miellyttäviä. Nuo kuulostavat herkullisilta. Lisäksi paikalliset markkinat voivat tarjota hyviä valintoja. Todellakin, ja ne tarjoavat usein maun alueen kulttuurista. Oletko syönyt paikallisilla markkinoilla aiemmin? Kyllä, löysin kerran piilotetun helmen, joka myy parhaita falafelkääreitä. Pidän silmäni auki vastaavien aarteiden varalta. Oppitunti 16. Paikallisten nähtävyyksien tutkiminen. Lähistöllä olevat nähtävyydet. Totta. Olisi mukavaa tutustua paikallisiin maamerkkeihin ja nauttia maisemista. Ehdottomasti. Paikalliseen kulttuuriin uppoutuessa on jotain erityistä. Ehkä voisimme tehdä kävelykierroksen. Kuulostaa ihanalta. Kävelykierrokset paljastavat usein piilotettuja helmiä.
Olen samaa mieltä. Plus, niiden avulla voimme tavata ihmisiä, jotka tuntevat alueen hyvin. Todellakin. Oletko käynyt merkittävissä maamerkeissä aiemmin? Kyllä, näin kerran upean katedraalin, joka esitteli uskomatonta arkkitehtuuria. Mikä upea kokemus. Olisin innoissani löytäessäni jotain vastaavaa. Suunnittelemme reittisuunnitelmamme harkiten. Oppitunti 17. Yhteisön ponnistelut. Meidän on saatava nämä kaivokset pois maasta Kuiton ja Huambon seudulla. Kuulostaa melkoiselta tehtävältä. Kuinka päädyit mukaan tähän aloitteeseen? Vietin aamun pienen tiimin kanssa Hallowista. Sen on täytynyt olla silmiä avaava kokemus. Todellakin, oli valaisevaa nähdä, kuinka yhteisön ponnistelut auttavat ympäristöä. Ihailen tällaisia aloitteita. Ne edistävät kestävyyttä ja tietoisuutta. Nimenomaan, on sydäntä lämmittävää todistaa yhteistyöponnisteluja hyvän asian hyväksi. Jatkakaamme tällaisten pyrkimysten tukemista, missä vain voimme. Ehdottomasti! Jokainen pieni osa auttaa, ja yhdessä voimme tehdä muutoksen. Oppitunti 18. Ostokokemus. Käyn katsomassa myös tuon kaupan. Sinun pitäisi. Heidän asiakaspalvelunsa on erinomaista. Arvostan hyvää asiakaspalvelua. Se parantaa ostokokemusta valtavasti. Todellakin. Kun asiakkaat tuntevat olevansa arvostettuja, he palaavat todennäköisemmin. Mitä erityisiä tuotteita he myyvät, joita suosittelet? Heillä on ihana valikoima käsin tehtyjä käsitöitä ja paikallisia tavaroita. Kuulostaa kiehtovalta. Rakastan ainutlaatuisia ja paikallisesti valmistettuja tuotteita. Tulet rakastamaan sitä, vakuutan teille. Odotan innolla käymistä kaupassa. Oppitunti 19. Tyylin etsiminen. Mitä värejä tarvitset projektiisi? Etsin kirkkaita värejä, kuten sinistä. Kirkkaat värit herättävät varmasti ilon ja energian tunteen. Nimenomaan. Sininen on monipuolinen ja sopii hyvin monien muiden värien kanssa. Se on todellakin klassinen valinta. Mitä sinistä sävyä pidät parempana? Suosin eloisaa koboltinsinistä, se antaa silmiinpistävän lausunnon. Se on loistava valinta, se lisää kauniin kosketuksen projektiisi. Kiitos. En malta odottaa lopputulosta tuolla väripaletilla. Odotan innolla, että pääsen näkemään luovuutesi kukoistavan. Oppitunti 20. Mikrofonin hetket. Herra Kavet otti mikrofonin ja kalpeni nähdessään satoja naisia. Sen on täytynyt olla ylivoimainen kokemus hänelle. Todellakin! Kuvittele jännitystä ja ahdistusta, jonka hän on täytynyt tuntea. Onnistuiko hän pitämään hyvän puheen? Aluksi hän kompastui, mutta sitten hän löysi itseluottamuksensa. Se on varsin vaikuttavaa. Vastasiko yleisö positiivisesti? He kannustivat häntä, mikä varmasti auttoi. On hämmästyttävää, kuinka kannustaminen voi muuttaa ilmapiiriä. Aivan niin. Oletko koskaan kohdannut samanlaista tilannetta? Oppitunti 21. Sen tarkistaminen. Voi, minun on ehkä tarkistettava se. Ehdottomasti. Et tule pettymään. Mitä voin odottaa käydessäni? Viehättävä tunnelma, jossa on ihastuttavia välipaloja ja juomia. Kuulostaa houkuttelevalta. Onko allekirjoituskohteita, joita minun pitäisi kokeilla? Suklaakakku on tunnettu. Haluat ehkä saada siivun. Onko se todella niin hyvä?
Ehdottomasti. Monet väittävät, että se muuttaa elämää. Nyt olet herättänyt kiinnostukseni, minä menen tänään. Oppitunti 22. Kirurgian tuki. Ennen leikkausta äitini lähtee mukaani. Se on ihanaa. On aina mukavaa saada tukea. Todellakin. Hoitajat mittaavat lämpötilani etukäteen. Ne yleensä varmistavat, että kaikkien terveys on optimaalinen, eikö niin? Nimenomaan. Tällaisten tarkastusten tekeminen helpottaa mieltä. Mitä mieltä olet leikkauksesta? Sekoitus jännitystä ja hermostuneisuutta, täytyy sanoa. Se on ymmärrettävää. Entä häiriötekijä? Kyllä. Ehkä katson sarjan ennen suurta päivää. Oppitunti 23. Myöhäinen sisäänkirjautuminen. Kuulin äskettäin, että myöhäisillan sisäänkirjautumisesta ei veloiteta lisämaksua. Onko se totta? Ehdottomasti. Monet hotellit tarjoavat tätä joustavuutta vierailleen. Se on varsin kätevä, etkö usko? Itse asiassa se säästää paljon vaivaa. Olen aina huolissani odottamattomista maksuista matkoillani. Ymmärrän huolesi. On tärkeää tiedustella mahdollisista maksuista etukäteen. Nimenomaan. Haluan myös tietää, että minulla on vaihtoehtoja, jos lentoni viivästyy. Nimenomaan. Myöhäiset saapumiset ovat usein väistämättömiä, etenkin nykypäivän matka-aikataulujen vuoksi. Joten mitä mieltä olet yöpymisestä hotellissa, joka toivottaa tervetulleeksi myöhäisen sisäänkirjautumisen ilman lisämaksuja? Uskon, että se on loistava valinta. Se voi parantaa yleistä matkakokemusta. Täytyy olla samaa mieltä. Se lisää ylimääräistä mukavuutta tietää, että voi saapua ilman taloudellista seuraamusta. Oppitunti 24. Hiroshiman rauhanmuseo. Oletko kuullut Hiroshiman rauhanmuseosta? Se näyttää räjähdyksen jättämät esineet. Kyllä, minusta se on melko kiehtovaa. On hämmästyttävää, kuinka historia voi opettaa meitä tällaisten esineiden kautta. Todellakin. Se toimii koskettavana muistutuksena menneisyydestä. Voitteko kuvitella todistavansa tällaista tapahtumaa? Se olisi syvästi emotionaalinen kokemus. Museon tarkoituksena on edistää rauhaa ja ymmärrystä. Ehdottomasti. On tärkeää, että tulevat sukupolvet oppivat sodan seurauksista. Olen samaa mieltä. Luulen, että tuollaisissa paikoissa vierailu auttaa juurruttamaan vastuuntuntoa meihin. Puhumattakaan siitä, että se kannustaa mielekkäisiin keskusteluihin siitä, miten voimme estää vastaavia tragedioita tulevaisuudessa. Nimenomaan. Tällaisissa museoissa ei ole kyse vain esineiden esittelystä, niiden tarkoituksena on edistää empatiaa ja tietoisuutta. Lisäksi olisi kiehtovaa nähdä, kuinka yhteisö on rakentanut itsensä uudelleen tuon traagisen päivän jälkeen. Oppitunti 25. Tuoreet valinnat. Uskon, että on aika keskustella päivittäistavarakaupan ostoslistastamme. Aloitetaanko hedelmistä ja vihanneksista? Kuulostaa erinomaiselta. Tuoreet tuotteet ovat välttämättömiä, ja ne voivat parantaa aterioitamme merkittävästi. Olen täysin samaa mieltä. Entä jos harkitsisimme joitain kausiluonteisia hedelmiä parhaan maun varmistamiseksi? Ehdottomasti. Kausiluonteiset hedelmät eivät vain maistu paremmalta, vaan ovat myös yleensä edullisempia. Nimenomaan. Lisäksi värikkäiden vihannesten lisääminen kirkastaa lautasiamme, etkö usko? Kyllä, todellakin. Tyylikäs esitys voi nostaa jopa yksinkertaisimpia ruokia. Lisäksi meidän ei pidä unohtaa ruokakomeroiden niittejä. Ne ovat ratkaisevan tärkeitä ruoanlaitossa. Olet oikeassa. Tuotteet, kuten jyvät, pavut ja mausteet,
ovat monien ihastuttavien reseptien selkäranka. Joten, teemmekö myös luettelon siitä, mitä meillä jo on kotona? Tämä auttaa meitä välttämään kaksoiskappaleita. Oppitunti 26. Tehtävä seikkailu. Hyvää päivän jatkoa. Oletko valmis seikkailuun tänään? Minä todellakin olen. Minun täytyy hoitaa asioita jälkikäteen. Fantastinen! Saanko sitten viedä sinut museoon? Kyllä, se kuulostaa täydelliseltä. Mihin aikaan tapaamme? Entä kello 11 aamulla? Se toimii minulle hyvin. Hienoa! Toivon, että sinulla on luettelo tehtävistä, jotka sinun on suoritettava. Tietysti! En haluaisi unohtaa mitään ratkaisevaa. Erinomainen suunnittelu. Ihailen organisointitaitojasi. Oppitunti 27. Muotilöydöt. Oletko huomannut, että uudessa myymälässä keskustassa on monenlaisia vaatteita? Kyllä, olen kuullut siitä. He palvelevat sekä miehiä että naisia, eikö niin? Nimenomaan. Näyttää siltä, että heillä on jokaiselle jotakin. Olen erityisen kiinnostunut heidän lisävarusteiden valikoimasta. Asusteet voivat todella nostaa asua. Käymmekö siellä viikonloppuna? Nautin siitä valtavasti. Ehkä voimme myös tehdä luettelon siitä, mitä etsimme ollessamme siellä. Se on hieno ajatus. En haluaisi häiritä. Tai voimme päätyä 100 erilaiseen esineeseen, jota emme tarvitse. Oppitunti 28. Kulinaarinen kokeilu. Löysin uuden reseptin verkosta, ja olen siitä melko innoissani. Kuulostaa ihanalta. Millainen ruokalaji se on? Se on gourmet-pastaruoka, joka vaatii epätavallisia ainesosia. Rakastan hyviä haasteita keittiössä. Olisin iloinen voidessani kokeilla sitä kanssasi. Ihanaa! Keräämmekö kaikki tarvittavat ainekset yhteen? Olen varma, että voin auttaa siinä. Ehkä voisimme tehdä siitä hauskan ruoanlaittotapahtuman. Ehdottomasti. Nautin hyvästä naurusta ruoanlaiton aikana. Se on kulinaarinen seikkailu muistettavaksi. Oppitunti 29. Terveyssato. On välttämätöntä, että ruokavaliossamme on runsaasti hedelmiä ja vihanneksia. En voisi olla enempää samaa mieltä. Ne ovat elintärkeitä terveydellemme. Oletko tietoinen läheisistä markkinoista, joista voisimme hankkia tuoreita tuotteita? Kyllä, siellä on ihana viljelijämarkkinat, jotka myyvät luomutuotteita. Täydellinen! Milloin lähdemme? Entä tämä lauantai-aamu? Se toimisi loistavasti minulle. Tehdään luettelo, jotta emme unohda mitään tärkeää. Hyväksytty. Odotan innolla terveellistä ostosmatkaa. Oppitunti 30. Taksi lentokentälle. Hienoa! Minun täytyy ottaa taksi lentokentälle. Voin auttaa sinua siinä. Milloin lentosi on aikataulutettu? Sen on määrä lähteä noin tunnin kuluttua. Sinun pitäisi kiirehtiä sitten. Oletko varannut taksin etukäteen? Minulla ei valitettavasti ole. Luuletko, että on liian myöhäistä? Ei välttämättä. Vielä on aikaa. Yritetään soittaa heti. Kuulostaa viisaalta suunnitelmalta. Onko sinulla mieluisin taksipalvelu? Kyllä, suosittelen käyttämään Yellowcab-yritystä. Ne ovat melko luotettavia. Erinomainen valinta. Nopean palvelun tarjoaminen on mitä he osaavat parhaiten. Oppitunti 31. Demokraattinen tanssi. Kuvittele, että yrität saada norsun tanssimaan miinakentän läpi. Se kuulostaa täysin naurettavalta.
Miten tällainen tehtävä edes aloitettaisiin? No, vois väittää, että se vaatisi demokraattista lähestymistapaa. Demokraattinen lähestymistapa norsulle. Se kuulostaa omituiselta. Todellakin. Siihen kuuluisi äänestää parhaasta reitistä ja tanssiaskeleista. Ehkä voisimme perustaa valiokunnan. Kokoukset olisivat aika huvittavia. Voin vain kuvitella pöytäkirjat, jotka ovat täynnä vakavia pohdintoja rungon liikkeistä. Ja keskusteluja sopivista hanakengistä norsulle. Ehdottomasti. Kuka tiesi, että tanssiminen norsun kanssa voi olla niin monimutkaista? Oppitunti 32. Talvipuku. Siskoni pukee hatun ja lapaset päähänsä joka talvi. Tämä on tärkeää pysyäksesi lämpimänä, etenkin pakkaspäivinä. Todellakin. Äitini vaatii aina käyttämään suosikkihuiviaan. Minkä värinen on hänen suosikkihuivinsa? Se on eloisa punainen, melko silmiinpistävä valkoista lunta vasten. Punaisen täytyy sopia hänelle hienosti. Onko hänellä paljon huiveja? Hän on kerännyt vuosien varrella erilaisia, jokaisella on ainutlaatuinen tarina. Tarinoiden kerääminen huivien kanssa kuulostaa ihastuttavalta. Se tekee talvesta varmasti nautinnollisemman hänelle. Oppitunti 33. Viihtyisä varaus. Oletko jo varannut majoituksesi? Kyllä, löysin viihtyisän hotellin kaupungin sydämestä. Kuulostaa ihanalta. Onko se boutique-hotelli vai kuuluuko se ketjuun? Se on boutique-hotelli. Jokaisessa huoneessa on ainutlaatuinen sisustus, joka heijastaa paikallista kulttuuria. Kuinka ihastuttavaa. Voin vain kuvitella, millaista viehätystä se huokuu. Oletko nähnyt kuvia? Todellakin, minulla on. Huoneita koristavat omituiset taideteokset ja vintage-huonekalut. Kuulostaa täydelliseltä Instagram-mahdollisuudelta. Aiotko kaapata jokaisen kulman? Ehdottomasti. Kuulen, että myös hotellin aulassa oleva kahvi on hienoa. Tarkoitatko kertoa minulle, ettet voi koskaan lähteä? Oppitunti 34. Yksinetsintä. Oletko koskaan harkinnut matkustamista yksin? Itse asiassa ajattelen lähtemistä pian sooloseikkailuun. Se kuulostaa kiehtovan vapauttavalta. Mikä on määränpääsi? Harkitsen matkaa vuorille vaellukselle ja yksinäisyydelle. Vuoret. Näyttää siltä, että haluat omaksua luonnon tyyneyden. Nimenomaan. Itse asiassa se on vetäytyminen vilkkaasta kaupunkielämästä. Yksin matkustamisella on vetovoima, eikö niin? Se todella tekee. On jotain vapauttavaa, jos sinulla ei ole asetettua reittiä. Voin vain kuvitella, kuinka kokemus syventäisi itsetietoisuuttasi. Oppitunti 35. Aamurituaalit. Hyvää huomenta, oletko jo juonut kahvia? Kyllä, se on herätysrituaalini, ei ole mitään aivan samanlaista. Olen samaa mieltä, hyvä kuppi kahvia voi tehdä tai rikkoa aamun. Todellakin! Tunnen itseni usein zombiksi ennen ensimmäistä siemaukseni. Kofeiinimuutos jos haluat. Mikä on suosikkityyppisi? Pidän rikkaasta espressosta, mutta nautin kermaisesta cappuccinosta satunnaisesti. Sinulla näyttää olevan melko hienostunut paletti. Kiitos. Mielestäni kahvin juomisen pitäisi olla kokemus, ei välttämättömyys. En voisi olla enempää samaa mieltä. Niin, mitkä ovat